Tervetuloa! Tässä videossa näytämme vaihe vaiheelta, miten tilaat palvelun ja pääset käyttämään sivuston kaikkia ominaisuuksia. Aloitetaan etusivulta. Sivun oikeassa yläkulmassa näet Tilaa palvelu-napin. Se sijaitsee Kirjaudu napin vieressä. Kun painat kohtaa Tilaa palvelu ja sen jälkeen kohtaa Tilaa nyt, näet selkeästi, paljonko palvelu maksaa. Tämän jälkeen pääset maksamaan valitsemalla Siirry maksamaan. Seuraavaksi sivusto pyytää sinua täyttämään henkilötiedot ja valitsemaan maksutavan aivan kuten monilla muillakin verkkosivustoilla. Voit valita maksutavaksi joko luottokortilla maksamisen tai Visma-Paylla maksamisen. Jos maksat luottokortilla, palvelu perii sinulta maksun automaattisesti joka vuosi. Jos taas maksat Visma-Payllä, palvelu ei uusiudu automaattisesti, jolloin sinun täytyy huolehtia vuosimaksusta itse. Mikäli et uusi tilausta vuoden kuluttua, tietosi häviävät lopullisesti 3 kuukautta siitä eteenpäin. Saat maksumuistutuksen ennen kuin tilaus menee umpeen. Kun maksu on suoritettu, sinut ohjataan automaattisesti omaan profiiliisi, tarkemmin sanottuna kohtaan luotetut henkilöt. Jotta voit käyttää palvelun muita osioita, sinun tulee lisätä luotettu henkilö. Sivusto pyytää sinua tunnistautumaan vahvasti. Pääset siihen painamalla Tunnistaudu-painiketta. Tunnistautumisen jälkeen voit lisätä luotetun henkilön. Halutessasi voit lisätä useammankin henkilön. Kirjoita lomakkeeseen henkilön nimi, sähköpostiosoite ja henkilötunnus. Lisäämäsi henkilö saa ilmoituksen sähköpostiinsa. Kun luotettu henkilö on lisätty, pääset täyttämään tietosi. Sinne pääset Tietoni -painikkeesta sivun vasemmasta yläreunasta. Jokaisessa kohdassa on oikealla puolella pieni kysymysmerkkinappi. Kun painat sitä, saat lisätietoa ja tarkemmat ohjeet kyseisestä kohdasta. Tietoni- ja profiilinappuloiden välistä löydät myös toimintaohjeet-osion. Sieltä saat yksityiskohtaiset ja kattavat ohjeet koko palvelun käyttöön. Jos sinulla herää lisää kysymyksiä, voit myös ottaa yhteyttä asiakaspalveluun. Asiakaspalvelu löytyy sivuston oikeasta yläkulmasta heti oman nimesi ja Kirjaudu ulos -painikkeiden yläpuolelta. Voit ottaa yhteyttä puhelimitse tai täyttämällä lomakkeen, joka löytyy hieman alempaa. Asiakaspalvelu-sivun alareunasta löydät myös lomakkeen, jolla voit ilmoittaa läheisen kuolemasta, mikäli käyttäjä on kirjannut teidät palveluun luotetuksi henkilökseen. Toivottavasti tästä videosta oli hyötyä palvelun käyttöön ottamisessa. Hyvää päivän jatkoa!